Terve! Ja heipä hei, se on Sakke Plestellä taas. Tervetuloa tänne Minecraft minigameseen pariin. Hiven serverillä ollaan jälleen kerran, jee! Tosiaan täällä on mukana tyypillisesti Veikko Klo tässä vieressä. Meillä on Among Us-skinit. Mulla on tämmönen joku peli Among Us-skini. Ja sitten Veikko on tämmönen herrasmies Among Us-skini. Ja tosiaan joo, ollaan Hiven servulla. Ja tässä Minecraft minigames-videossa me mennään pelaamaan Build Battlea. Vedetään vaikka yksi semmonen 10 minuutin, eli tuplaajan build battle, ja sitten vaikka yksi detroni sen jälkeen vielä, niin se on ihan kivaa. Ja tosiaan ensi Minecraft minigames-videossa voidaan sitten varmaan jotain muutakin pelata. Varmaan, en mä tiedä, Treasure Warsia tai jotain näitä. Mä en ikinä pelannut näitä vielä muita, pitäisi testata niitä joskus. Mutta tosiaan joo, tuu tänne, missä sä oot siinä. Ja mennään NYT nyt. No niin, mä oon täällä. Mä en näe sua vielä. Sä et ole, miten sä et voi olla täällä? Onko sä täällä? Mä näen sua. Noni. Nyt sä oot siellä! Noin. Viimein! At long last! Huhhuh. Meillä meni ties kuinka pitkään päästä tänne peliin tällä Veikon kanssa. Mitä mä sanon? Antaa olla. Meillä meni pitkään päästä tähän peliin yhdessä, mutta nyt ollaan täällä. Tosiaan aiheena on jokiva aihe. Enchanted. Enchantattu. Okei, okay, aika mielenkiintoinen aihe. Miten mä rakennan enchantatu? Mä tein jonkun lumousjutun. Joo, semmosena siisti. Toi näyttää siistiltä. Olisiko tällaista semmoista tiettyä blokkia? Mä en tiedä, mikä laite mä teen. Mulla on hyvä idea jo nyt. Juu, oi vitsi, mä sain hyvä idea. Tuli vaan päässä semmonen kling, ja nyt mä... Ei ollut siis napsella, että mä menen sekaisin mitään, mutta siis kling, että sain idean. Sitä tarkoitti. En mennyt hulluksi. Noni. Ehkä toi on alku tälle. Noni. Sitten niin kun maa pitäisi vaihtaa hankin toiseen blokkiin. Olisiko... Mulla tulee vähän kiire, jos mä täällä rakentaa tätä nopeeta. Laitan sitten väliaikaisesti tähän blokkiin. Sitten laitetaan kautta ja floor. Noin. Tästä mä voin saatella vähän hiljempaa tässä nyt, kun pelataan, koska mun pitää oikeasti keskittyä tähän, mitä mä rakennan. Tässä on 10 minuuttia aikaa rakentaa, ja mun pitää miettiä, mitä mä rakennan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toi olisi ihan hyvä. Mä oon tehnyt tämän idean tänään jo 2 kertaa, mä menen tänään pelannut ihan sikan, että Wood Battle-juttua. Mä otan tuohon tommotteet. Aiheenahan ei ollut enchantattu, mutta on aiheena ollut esim. Yrjöminen. Tai ei ollut yrjöminen, mutta kasveksi, mä otan siihen yrjömisen. Mut siis, mulla on ihan siisti idea tässä. Mä otan tohon toi. Eli mä niinku tein jonkun luomuksen. Esim. Mulla oli hedelmäkori luomuksena. Niin mä tein siihen sen hedelmäkorin ja sitten sen taustalla jonkun tyyppi, joka on sitä, hedelmäkori. Mä tein saman tyyppisen tästä. Mut nyt mä tein enchantatulla. Vitulla se. Mä en tiedä, mistä kerron mun ideaan saman tien, mutta pakko mun jotain puhua tässä videossa. Se on vähän vaikeeta puhua samalla, kun keskittyy pelaamiseen. Olisiko vaikka tommonen? Itse mä sain hyvä idea. Mä tein vielä korkeamman tästä. Joo. Kai. Joo, pakko tehdä korkeampi. Mulla on vähän lakaa tää peli, mutta ei pahasti. Noni. Se on hyvä, että mulla on paljon mielikuvitusta. Sitä todellakin hyötyy tässä meinaa, että on paljon mielikuvitusta. Mä en tiedä, mihin mä noin emerald-blokit otin. Noni. Jos mietitään katsoa, että mikä tää on, niin tää on se enchantausjuttu. Ei välttämättä näytä vielä siltä, mutta kohta näyttää. Ehkä, toivon mukaan. Laitan tohon näitä. Siis mun pitää laittaa tänne joku, mitä enchantataan. Joku siisti juttu. Tässä on vielä kuitenkin 7 minuuttia aikaa vähän päälle, niin ei ole mikään kiire tässä. Sitten tähän joku asia, mikä enchantata. Se ei välttämättä mahdu tähän. Otetaan toi. Jos Veikon tosta mikistä tai tosta puhelun katsoilla äänestä välillä tuollainen pikseliääni tai joku semmonen niin mä en tiedä, mistä se johtuu. Huono yhteys tai jotain. Vaikee sanoa. Tehän tollain ja... Joo. Otetaan... Että mä en näe mitään, kun mun mikki tulee tielle. Lol. Laitetaan tohon toi. Ja sitten tommonen. Toi sinne halutaan enchantata. Joo. Tästähän tulee ihan siisti.
Ehkä. Ainakin niin mä toivon. Nyt näyttää varmaan rumemmalta. Musta se on hienompi, jos on tällä. Ei se kyllä. Laitan tollaan. Ei se kyllä vieläkään. Tää oli paras tähän mennessä. No niin, sanotaan vaikka tänne jotain koristelua vielä. Tommosia nopeasti. Sitten se pääasia tästä vielä puuttuukin. Tommonen. Juuna. Hienoa koristelua täällä. Toivotaan hyvä, että toi. No se nyt tuli tollain vähän rumasti tohon, mutta ei kukaan kiinnitä huomiota siihen. No niin, nyt mä voin tehdä sen jutun tänne. Taas tuli toi pikseliänne tuolta. No niin. Otetaan tuolta tommonen, otetaan tuolta tällainen. Toi voisi olla ihan hyvä. Otetaan toi tosta. Tässä ei ole paljon mitään, mitä sanoo, kun tässä pitää keskittyä tähän rakentamiseen. Se on vähän tämä puilipätteen juttu, mutta toivottavasti ei haittaa. Mä puhun tämmöistä kakkaa täällä enemmän mitä normaalisti. Sitten vielä valkoinen blokki sieltä. No niin. Mulla on täys visio, mitä mä oon rakentaa nyt. Eli käs. Mä tarvin. Jos mä teen pelkän torson, josta mä teen kädet ja pään tähän. Joo. Käytän tämmöstä niinku pinkkiä, että liilaa enemmänkin. Niin tosiaan sitten kun on tää 10 minuutin puilipätle pelattu, niin pelataan vielä 3, 6, 2, 3, 4, 5. Nyt se pitäisi olla symmetrinen. Aha, mutta se on tällainen. Niin pelataan tämän jälkeen vielä yksi detroni tossa. Noniin. Nyt sen pitäisi olla kaiken puolen symmetrinen. Paljon tässä on blokkeja? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5. Joo. Eiköhän tää ihan hyvä. Onko sulla Veikko mitään ideaa, mitä sä rakennat? On. Tän ehkä tässä kohtaa se on vähän niinku pakkokin olla jo mitä rakentaa, muuten on vähän kusessa, mutta joo. Mun on ihan siisti tää. Tää on siistiä. Mä tein tämän sama idean, että tässä niinku esine. Esim. Aiheena oli tänään se kasvispöytä tai kasviskori. Mä tein sen taakse ihmisen, joka siellä ihan himoitsee niitä. Ja sit mä tein, kun oli timantti aiheena, niin mä tein tyyppi, joka himoitsee sitä timanttia. Niin nyt mä tein tämän, että tyyppi, joka tekee tämän loitsun itsessään. On sellainen Noni. Täällä saattaa olla ehkä pelkkä torso, mutta älkää dissatko vielä sitä. Eli sieltä tulee kädet, joo. Ehkä mä teen tällainen. Eikö tästä olisi vähän parempi? En mä tiedä, onko toi parempi. Ei se ole kyllä parempi. Tehdään sitten vaan sellainen ihan perustavalla. Mulla ei vähän ylimääräistäkin aikaa tässä. No, ehkä ei ylimääräistä, mutta aikaa varmaan jää tässä kuitenkin. Miksi mä otan sen noin perälle? Höh. Mä pitää tehdä tänne pidemmät kädet. Noin. Joo, nyt se ehkä on vähän parempi. Te ei ole vielä valmis siellä kasvakaan. Mikä helkuttia? Kuten mun vanha kuviksen opettaja sanoi, se on hyvä lapsi vielä keske. Ei se ole vielä valmis. Älä arvioi työtäkään keske. Vitsi, se on ärsyttävä. No ikuiset traumat. Joka kerta kun mä teen puidepätle videon, mun pitää puhua noista traumaista. Mutta oikeasti se on traumaattista aikaa, kun se on. No niin, siitä tuommoiset sormet tälle. Himoitsevat sormet. Me pitää miettiä, mikä on himoitseva sormi. Joo, ja sitten tuommoinen. Eikö tää aika himoitseva? Että niinku haluaa ensin, tai niinku loihtii tän. Joo. Sittenhän tällä läkkää pää ennen kuin mä unohdan sen kokonaan. Eli yksi. Nyt tuli kiire mulle. Sun ääni. Nyt tuli kiire mulle. Kuule tommonen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5. Tosta tulee pää. Ai niin, tänne tosta kättä vielä. Ehkä pää mä nyt teen. Se on ehkä tärkein juttu kuitenkin. Tehdä tälle pää. Mä en vielä yhtä ajatellut, minkälainen tämän pää tulisi olemaan. 3 tonne, 1, 2, 3. Aika iso pää, mutta aika tehdään vähän pienempi, tosta tulee vaan liian iso. Noni. Vitsi, mä oon pro puillaan ja tästä on hyvän pikkukuvaankin vielä. Aiheenahan oli enchantattu, mutta tähän periaatteessa enchantaa tässä koko ajan tää ukkeli. Ehkä mä en tee näin korkeeta, toi vähän roman näköinen. Minuutti korkeeta. Okei, mulla tulee vähän kiire.
Tehdään tolloin. Tehdään tolloin. Takatukka vielä tonne. Noin, vähän tommosia töyhtöjä tänne. Siitä. Noin. Hyvä. Sitten tehdään sille silmät. Tehdään tämmöten, mikä mä oon yleensä... Mä tykkään tehdä tällaisia silmiä koko ajan. Se ei ole vielä valmis katsojat, mutta älkää arvioiko vielä epävalmista työtä. Tai kyllähän tää nyt periaatteessa pikkuhiljaa tarvii olla vähän niin kuin valmista. Se on oikeasti vähän kiirennyttä. No niin, sitten tehdään äkkiä blokkispämmiä. Niin, mullakin. Oi voi. Mulla oli... Mä en keksinyt tämän parempaa. Mulla on tyylisä, vähän tyylisä idea. Okei. Okay. Oi voi. Mulla on vähän kiire. Tosta toi. Noni. Sitten tohon. Ei, himoitseva sormi. Mun pitää rakentaa himoitseva sormi tänne. Noi. Sitten vielä yksi asia täältä. Se on vaikka toi. Ei, nyt äkkiä se sieltä. Toi tosta. Noni. Siinä. Laitetaan vielä. Siinä on katsojat minun taideteos. Kaikessa komeudessa. Ette voi sanoa, että ei olisi hienoa. Noniin. Okei, eli mikä tää on? Tää on mehu jää. Tää näyttää vaan tuolta... Niin. Mikä tää on? Tää on... Mikä? En tiedä, mä annan mehi. Kuvittelis, mä oltais käsitetty tää enchantattu aihe väärin. Ja nyt me ollaan joku ihan väärin rakennelma täällä. Mutta enchanted. Aa! Veikko, eiks enchanted on niinku... No joo. Eiks se on niinku semmonen pyhää? Mutta joo. Kuitenkin tää on timanttimiakka. Tää on tosi tylsä. Siis tää jätkä on vaan tää tehnyt... Tää on pixelart. Niin on, tää pixelart. Tää on tehnyt pelkään timanttimiakka ja siinä toi enchanted pöytä. Tää on tosi tylsä semmonen mehin tälle. Mikä? Noita. Aha, tää niinku... Tää on hieno. Mä annan tälle OK. Joo. Tää niinku lui. Tääkin antaa tämmöten loitsu. Mutta vähän niinku näistä enchantattua asiaa. Tää vaan niinku loihtii täällä. Täällä pitäis olla joku asia, mitä tää enchanttaa. Tää oli ihan hieno. Tää on muu. Onks tää sun? On. Siinä on mun taidette, jos katsojat. Eikö olekin hieno? Ai. Se himoitse, näetkö? Se on ihan järkyttänyt, kun se luo moi. Kyllä tuolta mä näytän, kun mä craftaan enchantaa tuon timanttimiaka. Noin. Tätä tekoon noin silmät aina tolleen. En mä tiedä, mä tykkään, kun se sopii tosi hyvin, se on niinku järkyttynyt. Kyllähän mäkin oon järkyttynyt, kun mä tein sen tuon timanttimiakan, sanon, oh my god, mikä tää on? Mikä vittu? Toi joku on ruma. Mä luulen, että tää on semmonen niinku soppakulho, noidaan soppakulho, mutta... Ota Harry Potter! Tää on Harry Potter! Kun katot täältä puolelta. Aa, mä tää on ihan kesken muuten, täällä ei silmiä vielä. Noin rillit, okei. Okay. Hyi. Mikä? Mikä tää on? Mikä? Tää on talo. Open the door! Mikä mä annan meihin tän? Mulla on hyvä chanssi vielä voittaa, että... Olis hyvä video, niin mä sain ihmeen Build Battle voiton. Ei olis ensimmäinen, mutta kuitenkin. Mikä tää on? Mikä tää on? Noin... Mitä? Miks et sanonut loppuun asti? Onks nää niinku jokut housut ja... Okei. Okay. Veikko! Mitä? Miksi sun ääni vaan yhtäkkiä katkas? Tää on mu. Okei. Okay. Tää on hieno. Mä menin tylsällä idealla, mutta... Okei. Okay. No joo. Tää on siis toi kirja, mikä tossa. Se äskenen taisi olla kuin enchantattu chestplate ja housut. Mitä? Mitä? Miten mä en ollut lähelläkään päästä palkintopalleille? Mitä? Siis, tää voitti! Siis, millä järjellä tää voittaa? Tää on pixelarttia. Mä lähden hemmettiin täällä. Nyt on vihane. Siis mun olisi pitänyt vähintään olla top kolmosessa. Niin. Ja se sun juttu oli myös ihan hieno, mutta... Miten toi voitti, en tiiä. Sano Veikko jotain. Sun ääni katkeilee välillä, se on outo. Nyt sä oot täällä. Joo, nyt sä oot täällä. Veikko Klu 12. Onpa luova nimi. Veikko on 12.
se on hyvin sanottu. No niin, eli tosiaan Deadrunia. Deadrunissa oli se idea, että no siis kuoleman juoksu, sun pitää juosta eteenpäin. Tää on hieno tää mun Among Us-skini. Vaan 3 euroa ja mä sain 22 Among Us-skiniä. 3 euroa rupin peräseeni. Eihän se on mitään. Kuule aika vähän rahaa. Miks? Mitä? Ei! Mä en tykkään. Okei, okay. Miten mä aktivoin näitä? Mitä next trap, last trap? Mä en tykkään epe. Drop the floor. Miten mä aktivoin näitä ansoja? Jokaisessa ansakohdassa on semmonen nappi, jota sä voit painaa. Ei oo tässä. Fire arrows. Aa! Okei, okay, eli täällä on kylöttäjä. Okei. Okay. Äkkiä! Mä haluan aktivoida mun trapin täältä. Eli täällä on niinku kyltti. Täällä on näköjään useampi tappaja. Boom! Siihen ei mennyt ketään, onks se tosissa? Okei, eli mä oon tosiaan tää, joka aktivoi nää ansat. Aika siistiä. Tossa on myrkkyä. Mitä tässä? Koloforo. Mitä noi jo? Näin tyypit juoksee nopeampaa kuin minä. Noni. Harrovit sieltä. Okei, mä en ihan kuitenkaan tosin pääse ikinä tähän juoksemaan, koska mun näköjään pääsin. Mistä tyyppi? Tai onks meidän tiimillä aktivoida kaikki ansat, vaikka tässä ei oo ketään, älä aktivoi. Nyt sä voit aktivoida se. Noni. Drop the floor. Noni. Miten tää yksi juoksi ton läpi? Ei sen pitänyt pystyä. Nyt se ääni taas mukaan hän sikana. Noni. Tää. Noni, nyt, jees, sinne meni yksi. Seuraava trappi. Se tulee tommonen. Okei, tää ei ois kauhean. Tarkettua mua, please. En mä tiedä, missä sä oot. Mua vois vähän tää kiinnostaa. Toi yksi jäpä jäi toho. Mitä hemmettiä. Okei, tää ei oo yhtään kivaa mun mielestä olla tää trapin aktivoija. Thanks for playing. Noni. Siinä näkee maalikin. Okei, mä en tykännyt olla tää trapin aktivoija. Ei ollut oikein mun mieleen. Tää on sen verran lyhyt tää Deadrun, että mennään vielä toiseen Deadruniin. Että saa jonkun pikkukuvan vielä. Olin 7. Okei. No niin, seuraava Deadrun peli alkaa. Jos mä nyt olisin trapin aktivoija. Jees, mä en oo trapin aktivoija. Ei se ollut kohden kiva ainakaan mun mielestä olla trapin aktivoija. Tästä saa hyvän pikkukuvan, kun on tällä. Ei saa. Äkkiä, mun pitää olla valmiina. Kääk, mikä tää liip. Mä oon tää liippi. Joo, mitä vittu? Mä kuolin suoraan. Ui! Meni suoraan veteen. Tää on joku ihan jännä mappi. Aika jännä paikka. Tää on joku minimappi. Mä en oo tainnut olla tässä. Joo, siis kaikki ollaan, me ollaan kaikki tämmöisiä skidejä täällä maailmassa. Tän maailma on tämmönen iso. The world is a big place. It really isn't. Ui! Tää sulkaan kiva. Mun sprintti ei toimi, mä en oikein tykkää sitä, kun sprintti vielä loppuu itsellä. Mun pleikka on ihan mennyt se rikki tai jotain, en tiedä. Ui! Miten mä väistin noin? Huh. Noni. Okei, pientä vuorikiipeilyä täällä, ei ollu. Ui! Mä oon tyli ensimmäisenä tällä hetkellä. Pitää varoa näitä trappeja nyt. Mä näen sut, sä oot aika ensimmäisenä joo. No suoraan veteen, tää on vaikee, kun tää speedboost ei oikein... Tää speedboost ei edes toimi kunnolla. Tää speedboost ei toimi kunnolla. Nyt. Huh, mä pääsin se. En oo todellakaan enää ensimmäinen. Täällä ties kuinka monta tyyppiä mun edessä vielä. Noni. Hitto, kun tässä pelin tie toimi. Noni. Run, Forest. Run. Ui, vitsi, mä kusin ton. Toi oli ihan hemmetin nolokuseminen toho. Nolokuseminen. Nolokämmi. Miten mä kusin toho? Noni. Ei mennyt yhtään hyvin tää. Mä olin 10. Voi. Mä olin ihan viimeinen. Aha. Hitto, mä kusin ton ihan loppuun, kun mä hyppäsin tuollain tyhmästi. En mä kyllä olisi ollut siltikään ensimmäinen, mutta joo. Pääsikö sä maaliin jo? Veikko? No nyt sä pääsit maaliin. Joo, mennään hupiin tästä. Joten siinä oli tää Minecraft Minigames video. Tosiaan en oikein pärjännyt tuossa Build Battlessa, vaikka mun mielestä mulla meni tosi hyvin tuossa Build Battlessa. Mutta jostain syystä se sakelin Pixel Art Armor Chestplate ja pöksyt voitti. Siis välillä mä arvostaa, kuinka tyhmästi tyypit arvioi nää työt. Miten ihmeessä se voi voittaa, että en tiedä. Ja tosiaan Deadrunissa ei mene myöskään hyvin, mutta ainakin pääsin olemaan ensimmäistä kertaa ikinä tää trapin aktivoija. Se ei ollut kohden kivaa, mutta se oli silti kokemus. Tosiaan joo, toista piditte videosta, eikö pitää aina sanoa yksi juttu ennen. Jos piditte videosta, niin laittakaa myös tykkäystä, se on täysin ilmasta. Ja jos tekee sitä mun kanavaa sisältö enemmänkin, niin laittakaa tämä kanava tilaukseen, sekä on täysin ilmasta. Joo, me nähdään spinnan parissa, ja siihen asti se on... Hei hei! Hei hei!